Serverille liittyminen ja kanavalle yhdistäminen. Tässä videossa käymme läpi serverille liittymisen sekä kanavalle yhdistämisen. Opimme kuinka luomme uuden IRC-istunnon, kuinka liitymme serverille ja kuinka pääsemme kanavalle. Ensiksi annamme komennon keno-screen IRC. Tällä luomme uuden IRC-istunnon. Nyt loimme uuden istunnon IRCille, voimme liittyä serverille. Komennolla keno-server irc.cc.tut.fi liitymme Tampereen yliopiston IRC-serverille. Tämän serverin kautta saamme yhteyden kanaville. Serverille yhdistäminen voi kestää jonkin aikaa, odota rauhassa. Kun olemme päässeet serverille, voimme laittaa kutsumanimen kuntoon. Komennolla keno-nick ja haluamasi nimi, vaihdamme sitä. Nimen tulee olla uniikki, mikäli nimi on jo jonkun käytössä, varoittaa ohjelma tästä eikä anna vaihtaa siihen. Sitten voimme liittyä itse kanavalle. Komennolla keno-j, risuaita ja haluamasi kanava, liitymme kanavalle. Tässä esimerkissä liitymme Asteriskin Built-it-kanavalle.